Rasismin arkipäiväistymistä pohditaan huomenna ilmestyvässä kirjassa Äärioikeisto Suomessa. Yksi kirjan kirjoittajista Dan Koivulaakso nostaa esiin Suomen sisuliikkeen esimerkkinä järjestöstä, joka on onnistunut nousemaan poliittiseksi vaikuttajaksi. Koivulaakson mielestä Suomen sisu on onnistunut omalla tavallaan politisoimaan maahanmuuttokeskustelua ja saanut sitä kautta sanansijaa politiikassa. Mitä tällä on ollut iso merkitys on poliittiselle kentälle. Ja se, että näin on tapahtunut, tietysti siellä on valtapuolueet sallinut ja lähtenyt jopa peesaamaan tätä, niin tämä on tarkoittanut yleistä yhteiskunnan oikeistolaistumista, joka sitten taas meidän näkemyksen mukaan toisaalta raivaa tilaa näille fasistisille ryhmille marginaalissa. Koivulaakson mukaan vaarana on se, että entistä radikaalimmat ja entistä rasistisemmat mielipiteet saavat tilaa politiikassa. Äärioikeisto Suomessa -kirjassa on pohdittu varsin kattavasti äärioikeiston tilaa ja tätä pohdintaa on tehty nimenomaan äärioikeiston omien tekstien ja omien tekojen kautta. Äärioikeisto Suomessa -tietokirja tuo julki Suomessa toimivien äärioikeistoryhmien eurooppalaiset juuret. Kirja paljastaa äärioikeistolaisten ryhmien vahvan halun toimia yhteiskunnassa sekä politiikassa. Kirjan mukaan järjestöt pyrkivät sulkemaan Euroopan rajat ulkopuolisilta maahanmuuttokriittisyyden ja islamvastaisuuden nimissä. Joo, että tämmöinen ihan perinteinen kansallismielisyys on saanut väistyä vähän tämmöiseltä valkoiselta identiteettipolitiikalta tai Euroopan puolustamiselta, Euroopan ulkopuoliselta maailmalta. Tähän liittyy myös toisaalta sitten tämä muslimivastaisuus, islamofobia. Koivulaakson mukaan kirjan yksi tärkeimmistä havainnoista on se, kuinka niin kutsuttu natsikulttuuri on nostanut päätään ja ottanut tilaa yhteiskunnassamme viime vuosina. Konkreettisesti tämä tarkoittaa Koivulaakson mukaan sitä, että monista äärimmäisistä mielipiteistä on tehty arkipäivää. Mä en ole sinänsä huolissani mielipiteistä, mä oon huolissani siitä, miten näihin mielipiteisiin suhtaudutaan. Eli tämä on se termi, jota mä oon käyttänyt useasti, tämä oikeistolaistumisen prosessi. Eli siinä vaiheessa, kun näistä mielipiteistä tulee valtavirtaisempia, eikä niitä sysätä uloimpaan marginaaliin, vaan että tämmöiset lainausmerkeissä maahanmuuttokriitikoiden erittäin rasistiset näkemykset, niin ne valtavirtaistuu, niin tämä on mun mielestä huolestuttavaa. Koivulaakson lisäksi kirjaa ovat kirjoittaneet Lee Anderson ja Mikael Brunila. He ovat tutkineet äärioikeistolaista liikehdintää äärioikeistolaisten omien tekstien, haastatteluiden, poliisin esitutkintapöytäkirjojen sekä useiden historiallisten lähteiden valossa. Teos sisältää lähes 700 lähdeviittausta. Me ollaan varsin tarkkasilmäisesti omasta mielestäni niin käyty läpi eri äärioikeistoryhmien omia papereita ja muuta. Ja sen valossa, kun törmätään tämmöisiin väitteisiin, että ei ole olemassa äärioikeistoa Suomessa, niin se tuntuu aika huvittavalta suorastaan. Mitä sitten vastaa Suomen sisu, joka nettisivuillaan kertoo olevansa kansallismielisten yhteistyöjärjestö? Tietysti aina kun keskustelun volyymi kasvaa, niin sen kiinnostavuuskin sitten lisääntyy ja se tulee enemmän osaksi sellaista arkipäiväistä keskustelua. Tietysti ei tämä mikään niin kuin heti valmis prosessi ole, vaan se alkaa ja kulkee sitten toivottavasti mahdollisimman nopeasti. Puheista pitäisi jo sitten päästä tekoihin vielä. Millä lailla sä näkisit, että näiden puheiden pitäisi kääntyä sinne konkretian puolelle? Siis sillä tavalla, että meidän lainsäädäntö muuttuu semmoisessa, kun ollaan esitetty, ja sitä myöten sitten myös viranomaisen toiminta. Ja sitten ihan muihin aiheisiin.